Tällä kertaa ajellaan sitten vähän erilaisella autolla. Eikä ajella nyt bussilla, vaan tänään mennään sitten ajelemaan tommosella sähkö-G:llä. Ja sen takia niin mun pitää nyt sitten vaihtaa hattua. Mä muutun nyt sitten Bö-miehestä G-mieheksi. Scan-Officen vikkelät latauslaitteet. Lämmittää. Vakuutukset kesäautoille, käyttöautoille, lapsille, kodille ja kaikille muulle tärkeälle osoitteesta pohjantähti.fi/Keski-Suomi. No niin, eli tällä kertaa nyt ei ajeta viikkoa, vaan nyt ajetaan vain yksi päivä tällaisella Mercedes G-vagonilla, eli tää on G580 ja täyssähköinen G-vagon, ja tämähän on aika huikea laite. Oikeastaan aika ristiriitainen laite, jos miettii silleen, että tämän auton historia, tämä ulkomuoto on säilynyt lähes samanlaisena koko tämän auton historian 45 vuotta. Mutta sitten tämän pellin alla niin on ihan viimeisintä Mercedesen tekniikkaa. Täältä löytyy muun muassa 4 sähkömoottoria. Jokaiselle pyörälle oma, mikä tarkoittaa sitä, että täällä voi tehdä taikatemppuja, ja voisi sanoa, että tämä on niinku metsämiehen unelma. Väittäisin, että millään muulla maastoautolla ei pysty samanlaisia temppuja tekemään, minkä siis kaupasta voi ostaa. Aloitetaan taas ulkonäöstä, ja G-vagonin tuotanto on siis aloitettu vuonna 1979 ja 1972 on aloitettu tämä suunnittelu, ja kyllähän tämä niin kuin näyttää vähän vanhalle, vaikka tämä on modernisoitu tämä kori joskus tuossa 2019 ja siinä on vähän pyöristetty sitten peltejä siinä kohti ja tehty tästä joiltain osin modernimpi, mutta kyllähän tässä nämä suhteet on säilynyt ihan samanlaisena ja tavallaan vähän niin kuin se hurmaava vanhanaikaisuus on säilynyt, ja toisaalta sitten sen kyllä huomaa niin kuin tilojen jonkunlaisena epäkäytettävyytenä tai epäergonomisuutena, mutta sehän ei tässä autossa nyt olekaan se tärkeä juttu, vaan tässä on nyt ihan muut jutut. Katsotaan nyt tätä ulkonäköä, niin tämähän on hyvin tällainen laatikkomainen, hyvin suoria linjoja, joita nyt on sitten siinä facelift-kohdassa vähän pyöristelty pyöreämmiksi, ja ulkonäkö on pysynyt hyvin samanlaisena, pyöreät ajovalot, massiivinen konepelti ja sitten takaa toi tavaratila on ihan pystyseinä ja ovikin on ovi, siis takaluukku ei aukea ylöspäin, vaan siellä on saranat ja se aukeaa niin kuin ovi. Ja tämähän on niin kuin kaikkien kaupunkimaastureiden esi-esi-isä. No ehkä esi-isä, ei nyt esi-esi-isä. Tämä on niin kuin se, mistä kaikki kaupunkimaasturit on lähtenyt joskus. Ja tavallaan kaikkihan tässä on samanlaista. Käytettävä takakontti, hyvät maastoajo-ominaisuudet, pitkä keula, suht pitkä, ei kuitenkaan niin kuin mikään limusiiniluokka, mutta pitkä keula ja vine ja maskuliininen ulkonäkö. Sehän se tässä autossa on varmasti se, mihin ensimmäisenä kiinnittää huomio. No tässä autossa nyt on vielä tällainen sähkön sininen upea väri, joka varmasti myös kiinnittää huomioon, ja kyllä on päät kääntynyt, kun on käyty vähän kurvailemassa täällä pitkin Hämeenlinnan lähiseutuja, niin kyllä on ihmiset kääntynyt katsomaan, että onhan tää semmonen katseen vangitsija. Nyt jos katsotaan, polttomoottoriversio näyttää tietysti hyvin pitkälle samalta kuin tämä, mutta tässä on muutamia pieniä juttuja, jotka on vaan tässä sähköversiossa. Esimerkiksi toi konepelti nousee hieman enemmän täältä takareunasta ylös kuin polttomoottoriversiossa. Ja se johtuu varmasti pitkälti vaan siitä, että tarvitaan vähän parannella sitä ilmanvastusta, koska tämähän on käytännössä täys laatikkomalli ja tiiliskivi. Tän ilmanvastus on jotain 0,4, eli aika toista ääripäätä kuin EQS tai EQE Mercedesessä.
Sitten muita pikkujuttuja tuossa tuulilasin, joka on muuten lähes suora. Nyt tässä on kai tässä viimeisimmässä vähän niin kuin pyöristynyt, että ei ole enää täysin suora lasi, mutta kyllä tämä niin kuin mun mittapuulla on varmasti pystyin ja suorin tuulilasi, mitä mä oon missään autossa nähnyt. Niin ton tuulilasin yläpuolella tuossa katon ja tuulilasin yhtymäkohdassa, niin sinne on lisätty sellainen pieni lista ja veikkaan, että se on taas ilmanvastuksen ja äänien takia lisätty. Sitten tuolta takapyörän levikkeistä löytyy pienet aukot, ilma-aukot tästä etureunasta ja ne on sen takia, että saadaan jotain pyörteilyä pienemmäksi siellä pyöräkotelossa. Mutta muuten oikeastaan niin tuossa on pienet EQ-merkit tuossa etulokasujen alareunassa, josta sen sitten tunnistaa sähköautoksi ja sitten tämä mallimerkintä tuolla takana. Eipä tässä niinku muita viitteitä tähän sähköautoon kyllä on. Tietysti tässä Edition Oneissa, joka on nyt tällainen julkaisueditio, niin tässä on nyt sitten vielä erikoisherkkuina sitten tämä erikoisväri ja tuollaiset mustat alumiinivanteet ja vähän isommat vanteet myös. No sisältähän tämä on ensinnäkin, niin kun tänne tulee, niin kyllähän tämä nyt tuntuu, jos vertaa tätä vaikka EQS, niin EQS-suviin, niin kyllähän tämä tuntuu aika ahtaalle. Että tässä ei ole paljon manspreadille tilaa ja mulla ei oikeastaan tässä kyynärpäälle täällä oven puolella kuin tämä yksi paikka, että toi on selvästi liian alhaalla. Ehkä vähän lyhyemmälle ihmiselle se sopisi oikein hyvin, mutta mulle se ei oikein passaa. Tää on vähän semmonen ahtaan oloinen ja tietysti toi tuulilasi on tosi lähellä, niin se ei ole ehkä niin kuin ole sillä modernia, mutta sitähän tää tavallaan koittaa rikkoakin, että tää olisi täysin erilainen. Tietoviihdejärjestelmä on nyt sitten ihan tätä uusinta MBUX:ää ja täältä löytyy vähän hiilikuitusomistetta ja hyvän näköistä tikkausta ja oikein semmonen viihtysä tää sisusta kyllä. Tästä tää suhisee nyt tää mun ikkuna. Mut varmaan nyt niinku huomaatte, niin no ette nyt ehkä huomaa, mutta mä kerron teille, että rengasmelu täällä ei kuulu niinku yhtään. Et ne on kyllä niinku, no ehkä takaa kuuluu rengasmelu, mutta edestä ei mitään. Et kyllä ne on enemmän tällaisia tuulen suhinoita, mitä täällä kuulee. Et yllättävän hiljainen kuitenkin tavallaan tämän vanhan peruskuorimallin vuoksi. Et yllättävän hiljaiseksi tää on saatu kuitenkin, vaikka on kuitenkin ihan laatikko toi tuulilasi. Mutta edelleen tää sisätiloissa, niin täällä on tällaista kivaa kromattua ilmaventtiiliä ja on tosi ylellinen tunnelma ja materiaalit on laadukkaita, että ei muuten paljon tarvitse painaa, että pääsee ohi. Tästä löytyy sitten nimittäin paukkua aika kivasti, olikohan jotain 430 kilowattia, eli mitähän se sitten on, 500-600 hevosvoimaa ja yli 1100 newtonia vääntöä. No sitten tästä sisustasta, niin kyllä tässä tämä vanha designi näkyy sitten näissä sisätiloissa, eli tuonne takapenkille mun taakse on kyllä todella hankala olisi mahtua nyt sitten mun ainakaan istumaan. Että pituus tässä niin kuin loppuu kesken tässä ohjaamossa, eikä tämä kovin leveältäkään vaikuta. Pyöräthän on aika leveillä, mutta ne on levitetty sitten noilla erillisillä levikkeillä, että tämä kori ei ole kovin leveä. Tästä löytyy nyt sitten myös kattoluukkua ja jäähdytetyt ilmastoidut penkit löytyy ja säädöt on kyllä tosi hyvät näissä penkeissä. Ei ole kyllä sen puoleen valittamista. No ehkä vähän haluaisin saada penkkiä alemmas, mutta se ei laske alemmas. Ja näkyvyys täältä on kyllä todella hyvä. Siinä ehkä tämä 70-luvun designi, kun oli isot ikkunat, niin ikkuna tämä alareuna on todella alhaalla ja se tekee tästä näkyvyydestä hyvän. Myös tähän niin kuin auton sivulle, mikä on tietysti maastoajossa tosi tärkeä ominaisuus, että näkee tuohon esteisiin hyvin. Myös on helppo hahmottaa tämän auton mitat, koska noin etuvilkut on tuolla lokasuojan kulmissa ja ne on aika massiiviset, niin niistä saa aika hyvän osviitan sitten, että missä kohti se etukulma menee. No sitten tuolla tavaratila, niin vaikka isosta autosta on kyse, niin silti litroja on kohtuullisen vähän, olikohan 460 siihen lasilinjaan, mutta sitten sen yläpuolellahan on paljon tilaa, koska tämä on todella korkea ja takalasi tai takaovi on ihan pystysuora suunnilleen sekin, niin sinne sitten mahtuu kyllä tavaraa tarvittaessa ihan kivasti. Ja mä kyllä tykkään tosta niinku ovimallisesta
takaluukusta. Se on jotenkin helpompi käyttää kuin luukku. Siinä ei nyt tietenkään ole mitään sähköä, miksi siinä olisi. Se toimii todella nopeasti ja sitä on helppo käyttää. Tietysti varmaan ahtaissa paikoissa se on hankala, mutta ainakin nyt tämän päivän koeajon perusteella niin se on kyllä ihan kiva. Ja tuolla takaovessa on myös tollainen varapyöräkotelo. Siis näyttää tuollaiselta varapyöräkotelolta, mutta oikeasti siellä on säilytystila noille latauskaapeleille ja se on todella hyvä. Hyvä keksintö, koska silloin ei ole mikään tavarakasan alla, vaan ne saa sieltä aina kivasti sitten otettua esille silloin kun tarvii. Frankkiahan tästäkään ei kyllä löydy. Se on nyt ymmärrettävää tässä autossa, että sinne ei ole tarvinnut laittaa mitään tavaratilaa. No sitten ajo-ominaisuuksiin jos mennään, niin meidän tämän päivän koeajolenkki on koostunut. Ensin ajettiin seututeitä pitkin Lopelle ja sieltä Räyskälää ja sitten Hämeenlinnaa. Ja siinä oli monenlaista tietä, asfalttitietä kaikkia. Ehkä tämä tuntuu vähän tällaisilla isommilta teiltä, niin ehkä vähän sillain rauhattomalta joissain kohti, mutta onneksi täällä on hyvät ajoavustimet. Jotenkin se vähän tuntuu tai sitten mä kuvittelen, että tässä tuntuu se vanha design alusta komponenteissa. Onhan ne nyt varmasti modernisoitu silloin 2019, mutta ehkä sellainen pieni levottomuus verrattuna nyt sitten muihin EQ-autoihin, niin varsinkin EQS vaikka tai EQE-suviin, niin kyllä ne on karvan verran parempia ajaa tällaista maantietä, mihin ne on ehkä enemmän suunniteltukin. Mutta sitten kun ajetaan hitaasti, vähänkin huonompaa tietä, niin heti jotenkin tuntuu, että nyt tämä auto on siinä omassa elementissään. Totta kai sitä tehoa löytyy myös näissä moottoritienopeuksissa niin ihan valtavasti, että ohitukset on ihan silmänräpäyksessä. Tämä oli jotain vähän yli 4 sekuntia 0-100 ja huikeita suorituskykyjä tämmöiselle 3 tonnin laatikolle, niin aika uskomaton paketti. Ja tämähän on myöskin, taitaa olla kaikista tehokkain näistä G-mersuista, että teho on aika reippaasti. Ja noista moottoreista vielä, niin moottorin vaihdelaatikkopaketit on täysin identtiset edessä ja takana. Ja se paketti on sellainen, että siellä on moottori on tavallaan, vasemman pyörän moottori on tuolla oikeassa reunassa ja oikean pyörän moottori on vasemmassa reunassa, jotta saadaan sitten nuo vetoakselit riittävän pitkiksi, ettei sinne tule kovin pahoja kulmia ja toisaalta se joustovara pysyy riittävän suurena. Mutta ne on siis ihan identtiset, että se on mun mielestä, tämä on varmaan ensimmäinen auto, jos ei nyt sitten Rivianissa ollut identtiset, mutta muutenhan on yleensä edessä vähän heikompi moottori. Mutta tietysti noita G-käännöksiä ja näitä erikoiskikkoja varten niin pitää ollakin symmetristä nämä kaikki komponentit. Mutta tämä auto jotenkin herää siihen omimmalle alueelleen silloin, kun ollaan mökkitiellä, vähän huonommalla hiekkatiellä ja sitten tietenkin siellä maastossa. Ja nyt sitten me päästiin tuonne Kalpalinnan laskettelukeskukseen kokeilemaan, että oikeasti miten tämä kulkee siellä laskettelurinteitä ylös ja alas. Ja kyllä meikäläisen korkean paikan kammoselle, niin tää oli kyllä yksi jännittävimpiä koeajoja. Täytyy sanoa, että kyllä vähän pelotti. Ensimmäinen kierros mentiin tuossa kyydissä ja käytiin kattoo reittiä. Se oli kyllä aika hurjan tuntunen, mutta siellä Kalpalinnassa on siis aika jyrkät ne mäet. Se ei ole ehkä ihan sellainen aloittelijoille tarkoitettukaan ne jyrkimmät mäet tietenkään siellä. Ja niitä nyt sitten päästiin kokeilemaan ja mennään katsoa miten siinä kävi. Nyt ollaan sitten jännän äärellä. Tää on nyt ehkä meikäläisen koeajoautohistorian jännittävin tapahtuma. Eli G-Mersulla ollaan Kalpalinnassa ja mä en tätä G-Mersua tässä oikeastaan jännitä yhtään, vaan tätä Kalpalinnaa. Ja me käytiin tuossa äsken ajamassa sellainen koeajolenkki tonne Kalpalinnan huipulle. Ja nyt mun pitäisi sitten yksin ajaa tällä G-Mersulla sinne ylös. Mä en ole nyt ollenkaan varma, että osaanko. Joo, ja nyt tässä on tällainen vähän helpompi osuus ensin. Ja sitten me mennään, niin kuin näette tuolla edessä, niin siellä on toi hiton korkea paikka. Ja siis eihän tässä nyt varmaan muille ole mitään jännitettävää, mutta kun
mulla on vähän sellainen korkean paikan kammo. Ja tossa on kuitenkin niinku 100 metriä pudotusta, jos mä niinku jotenkin sössin niin tonne alas. Mutta ei nämä muutkaan toimittajat on vielä vierinyt täällä autolla tonne alas. Ehkä mä nyt sit selviin, mutta tossa on niinku sellainen, oliko se 37 asteinen mäki vai 30, jotain tosi jyrkkä mäki ja se pitäisi mennä ylös ja alas. Niin se ei vaikuta hyvälle. Mut katsotaan nyt miten tää menee. Jääpähän nyt sitten ainakin nämä videot muistokset, joku jää ehkä kameroista ehjäksi, jos mä nyt sitten pyörin tän mäen alas kylkiellä, niin katsotaan miten tässä käy. Kyllä tää niinku jotenkin tää auto herää henkiin täällä huonommilla teillä, että täällä se on niinku jotenkin tuntee olevansa kotona, että tää kyyti on tosi pehmeitä täällä. Tää meni kyllä tosi helposti, mä ajoin hitaastikin vielä. Kun 4 moottoria, niin ei tää niinku suli yhtä. Itse asiassa on paljon mukavampi olla tää ratin takana kuin kyydissä. No niin kuin yleensäkin, kun tää on jotenkin paljon lepposampaa tää. Voi pitää ratista kiinni. Ja tää oikeesti näille kahvoille on tää käyttöön, nimittäin täällä on aika jyrkkiä nää kohdat. Nyt tullaan ihan tähän huipulle. Tosi nätisti kyllä menee. Katsotaan vielä toi kamera. Mistä mä saan sen kameran tähän näkyviin ton? Siinä on kameran kuva siinä ihan... Tuolla se on, toi joo. Plussa ja miinuksen mukaan, eli tämän puolimainen vähentää nopeutta. Joo, ei muuta kuin tää low range piti olla, ei muuta. Joo, ei mitään muuta. Ai vitsi, eli pitäis mun tulla takaskin tuolta. Tietysti kiva olisi kotiin päästä. No niin, hyvästi. Fuck! Nyt pitäis mennä sit tää Kalpalinnan mäki alas. Tää ei oo nyt yhtään kivaa. Ai niin, ja mun piti vaan näillä läpysköillä jarruttaa, ettei jarru polki. Mä menen kyllä tosi hitaasti. Mä menen ihan mummona tän. Näekö mä sen kulman jostain? Pekka veti kyllä aika paljon kovempaa äsken, mutta mä vedän ihan mummona tänne alas. Mä haluaisin nähdä sen kulman tästä, katsotaan. Eli 32% on tää kallistuma nyt alaspäin tässä kohtaa. On kyllä hyvä. Mitäs jos me yritetään peruuttaa tässä? Ei mitään. Ihan niinku tasaisella. Aika helppoa. No ei tää nyt sitten ollutkaan ihan niin paha kuin mä pelkäsin. Onneksi tässä on tällainen välitasainen, missä käydään kääntymässä. Ja sitten ehkä toi pahin, eli mennään ylös. No, kyllä mä nyt uskon, että se menee helposti ylös, koska... Ja nyt ollaan tosi lähellä, ettei puskurit ota maahan. No, lähestymiskulmat on aika hyvät kyllä. Uskomatonta. Nyt sitten takaisin tonne. Fuck. Nyt täytyy olla sitten vähän enempi vauhtia, koska tuo mäen päällä oli sellaista vähän pehmeämpää, niin siinä ei saa sitten himmata liikoja. Fuck! Nyt täytyy vähän kerätä vauhtia, mutta kun aurinko paistaa suoraan silmille. Mukavasti tuo akku kyllä tuntuu, että se tasapainottaa tätä autoa, mutta... Oi perhana sentään. Kyllä tää helposti meni. Tää meni ihan itsestään. Ja nyt tässä kohti on aika lailla hyötyä siitä, että on toi kamera, koska ei näe muuten mistä se tie menee, mutta kun on tää tällainen läpinäkyvä konepeltityyppinen kamera, joka kuvaa tonne vähän alaspäin, niin se kyllä helpottaa huomattavasti. Ja sitten kakkososa tulee kohta, mennään vielä tonne metsään pyörittelemään, mutta mä selvisin hengissä tästä. Jes, tsiikatkaa nyt. Näkyy kuulemma Ruotsiin asti tästä. Niin pitkälle näkyy. No niin, sitten jatketaan matkaa leikkikentälle. Tulee hengästyy ihan kun kävelee nyt mäkeä vähän ylös, mutta tää on paljon helpompaa tällä Mersulla. Vähän jännittää, että kun ei näe tuot konepellin taakse, paitsi tosta. Onneksi siitä näkee. Kamat lentelee vaan, kun niin jyrkkä mäki. Siellä offroad-miehet nyt sanoo, että eihän tuo ole mitään. No ei varmaan olekaan teille, mutta tällaiselle toimistorotalle tää on ihan kauheeta.
Eli nyt mennään alas vuorelta ja sitten mennään vähän kokeilemaan sitä G-ohjausta, G-steering ja sitten G-käännös. 4 moottorilla avustettu käännös. Mutta ehkä nyt vähän pohjaa tuohon G-ohjaukseen. Siinä siis lukitaan se sisäkurvin puoleinen takapyörä ja sitten annetaan vähän enemmän voimaa tuolle ulkokurvin puoleiselle takapyörälle, niin sitten se pyörähtää ihan niinku itsestään melkein. Et sillä saadaan kääntösädettä pienennettyä huomattavasti. Mutta on kyllä niinku se sama miellyttävä kyyti jatkuu myös täällä korvessa ja huonoillakin teillä. Tää oikeastaan melkein niinku tuntuu paremmalta täällä tää auto kuin tommosessa maantieajossa. Tää on suunniteltu alun perinkin maastoautoksi. Ja nyt se sitten on niinku historian tai vuosikymmenten kuluessa 45 vuoden aikana, niin maastoautosta on sitten tullut enemmän tämmönen statusauto, mutta se maastoauto-ominaisuudet löytyy edelleen täältä. Ja nyt pitää sitten muistaa vielä, että äskenkin tuossa mäen nousussa, niin ei nämä mitkään maastorenkaat on. Nämä on ihan tollaset katurenkaat, että todella hyvin kyllä meni mäen ylös. Tietysti nyt oli kuivaa ja sillä hyvä pito, mutta kyllä olisi tullut äitiä ikävä monella autolla. Ja yhtään kertaa ei ole kuulunut minkälaista pohjakosketusta vielä. Ja sieltä löytyy sitten se hiilikuitupanssari, joka kyllä suojaa akkupakettia. Että siitä ei tarvi nyt G-Mersun osalta olla huolissaan. No niin, nyt me ollaan ajettu tällaista pientä metsätietä ja nyt meidän pitäisi päästä tonne möyrimisalueelle, mutta tää tie päättyy ja meidän pitäisi tehdä tässä nyt uukkari. Ja tässä ei oikein mahdu, mutta eipä hätää, koska meillä on tää G-käännös. Tosta aktivoidaan G-käännös ja sitten painetaan sen puolen läpyskä pohjaan. Tuo näkyykin noin punaiset, kumpaan suuntaan halutaan lähteä. Ja sitten kaasupohjaa. Nyt vähän hirvittää. Ratti piti olla suorassa ja kaasupohjaa. Mitä? Tämä meni tosi nopeasti. Mitä ihmettä? Mitä just tapahtui? Mä luulen, että se silleen hitaasti, niin kuin rauhallisesti menee. Ei, se meni saman tien. Kokeillaan vielä uudestaan. Se on vähän nyt mökkö. Noin, sitten aktivoidaan käännös. Mä menen toisen kautta nyt. Vitsi, tää on kuin tanssiva. Tää tanssii tää auto niinku paikalla, heittää pirue. Tää on niinku käytännöllinen tää ominaisuus. No niin, ja sitten jatketaan G-steeringillä, eli nyt katsotaan miten tää kääntyilee sitten. Eli aina kun käänsi ratin yli 1 kierroksen, niin sitten tää G-steering aktivoituu ja sitten se alkaa antaa voimaa tuolle ulommalle takapyörälle ja jarruttaa sisempään. Tää on ihan ihmeellinen tunne, kun ei tällaiseen ole tottunut. Käsittämätöntä. Ja siinäkin oli aikamoinen patti, mutta ei silti tuntunut, että olisi pohja raapinut missään kohti kiinni. Aikamoista perunapeltoa on kyllä tää. Hyvin tää menee. Ei niinku mitään ongelmaa. Tällaisilla ihan katurenkaan. Mutta taas siellä oikeat neliveto offimiehet sit naureskelee, että siellä se konttorirotta menee mukamas offroadia tollasella tasaisella pellolla. Se meinas lähtee nyt lapasesta. Aika vauhdikkaasti se antaa sitä voimaa kyllä. No männynkylki tulee aika lähelle, mutta ei liian lähelle. Nyt tää on tää paha patti. Luulisin, että tässä kohti nyt vähän pohja raapasee. Tossa on kyllä semmoset patit, että eiköhän menee. Siitä se vaan menee. Ei niinku mitään. Tää on kyllä nyt liian helppoa. Tää kääntyy niinku puun ympäri tälleen. Joo, uskomaton.
Jos olisi sellainen yksinäinen puu, niin voisi hyvin ajaa sitä puuta ympäri. Ei kyllä taida sellaista täältä löytyy. Joo, kyllä aika uskomattomaa paikkaa täällä nyt pystyy menee, että meikäläisen mökki teillä ei kyllä tällaista paikkaa tulisi, missä tällä ei pääsisi, jos tästä perunapellosta menee ihan niin kuin heittämällä läpi. Eli hengissä selvittiin ja oli kyllä uskomaton kokemus. En olisi uskonut, että tällainen keskivertokuljettaja pystyy tällä autolla ajaa noin pahoihin paikkoihin. Ja ehkä vielä vaikuttavampaa kuin se mäennousukyky, joka muuten on siis lähes identtinen bensaversio tai polttomoottoriversio. Ainoastaan joku ei lähestymiskulma, vaan se yläkulma, niin siinä oli pieni ero Voltiksen eduksi, mutta sitten taas toisaalta kahluusyvyydessä sähköauto G voittaa sitten taas, että tää on 15 senttiä syvemmässä vedessä pystyy kahlaamaan. Ehkä niin kuin mun mielestä käyttökelpoisin ominaisuus, nyt jos katsotaan tätä e-turnia, joka nyt on varmasti tullut jo 100 muussa mediassa esille, että tämä pystyy tällaisen tankkikäännöksen tekemään, kun jokaisessa pyörässä on oma moottori, niin voidaan se auto pyöräyttää täysin paikallaan ympäri. Niin sehän on joissain tilanteissa ihan loistava ominaisuus, mutta aika harvoin niitä tilanteita varmaan tulee, että sä ajaisit jonkun tien umpikuja ja siellä ei olisi kääntöpaikkaa. Tämä pelastaa siinä tilanteessa, että sä voit pyöräyttää täysin paikallaan sen auton. Ja no, tiehen tulee kyllä aikamoiset montut siihen kohti, mutta ainakin on helppo lähteä siitä jatkamaan takaisinpäin. Varmaan talvella niin toimii hyvin. Toivottavasti päästään talvella sitten pidemmälle koeajolle, niin päästään katsomaan, että miltä se tuntuu sitten lumessa nämä erikoisominaisuudet. Mutta siis se G-steering, niin se on oikeastaan se juttu, mikä tämä 4 moottori mahdollistaa, mikä on varmasti todella käyttökelpoinen. Jos nyt vähänkin harrastaa jotain metsästystä tai metsissä liikkumista huonoilla teillä, niin ahtaissa paikoissa, niin se kyllä tekee tästä autosta ihan uskomattoman ketterän. Se kääntyy oikeastaan niin kuin voisi ajatella, että jos sulla keskellä metsää seisoo puu, niin sä voit pyöriä sen puun ympäri ihan niin kuin metrin säteellä. Että se sitten osaa jarruttaa sisäpuolen takapyörää ja antaa enemmän tehoa tonne taka-akselin ulomalle pyörälle ja sitten tietysti etupyörät vetää myöskin ja sillä saadaan se auto pyörähtämään, kun taas tällainen palettinorsu. Tai aika uskomaton palettinorsu metsässä, niin ja millaista perunapeltoa se on sitten se metsä, missä me nyt käytiin tuossa äsken koeajamassa, niin huikeeta suorituskykyä kyllä. Tässä on nyt sitten näitä akkukosketuksia tai pohjakosketuksia varten, niin siellä akun alla on 26 mm paksuinen hiilikuitupanssari. Se on about ton paksunen. Se on aika paljon, kun puhutaan hiilikuidusta, niin se kestää kyllä sitten hurjia määriä voimia. Ja mulle kerrottiin tänään, että se voidaan niin kuin havainnollistaa niin, että sulla olisi 2 tällaista G-mersua päällekkäin ja keskellä autoa olisi tommonen 10-senttinen joku kanto tai kivi, jonka päällä se auto seisoisi, niin silti se kestää se pohjapanssari, niin 2 auton painon ja akku pysyy silloin ehjänä. No, voi tietysti olettaa, että jos katsastusmiehet katsoo, että pohjapanssari on rikki, että se pitää vaihtaa, niin ei sekä varmaan ihan halpa ole, jos se on tollainen auton kokoinen hiilikuitupala, joka on 26 milliä paksu, mutta on se kuitenkin halvempi kuin se akku. Tässä ei ole ainakaan semmoisia akkuhuolia, että akun saisi rikottua. Sitten täytyy kyllä hypätä jo aika korkealta sen kiven päälle, että saisi sen menemään rikki sen hiilikuitupanssari. Ja sitten tuossa ajo-ominaisuuksista vielä, niin toi suuri rengaskoko, eli toi rengasvanne-yhdistelmäjarru painaa varmaan todella paljon, koska tällaisissa pienemmissä nopeuksissa, kun tulee kuoppia, möykkyjä, niin sen tuntee, kuinka se pyörä irtoo. Pyörä alkaa pompottaa ja se menettää sitten pitonsa se rengas. Ja sille ei vaan voi mitään näille fysikaalisille ominaisuuksille, niin jos on painoa, niin sitten on painoa, että sille ei mahda mitään, vaikka olisi kuinka hienot alustakomponentit. Tässä on siis rautajouset,
mutta säädettävät iskuvaimentimet ja niillä on saatu sitten tätä säädettävyyttä, että sport-asennossa on sitten vähän tiukempaa. Muuten myös tässä on sama näissä penkeissä kuin noissa Maybahin penkeissä, eli tämä kurvissa aina vähän puristaa tai kiristää tätä ulkokurvin puoleista sivutukea. Muuten penkki on ihan ok, mutta vähän lyhyt taas meikäläiset tämä istuinosa. Mutta nyt me tullaan tähän pullan pakariin ja käydään pikkusen testaamassa pikalatausta nopeasti ja sitten jatketaan takaisin Vehon pihaan. Mutta nyt mennään katsoa pikalatausta. Millaista tehoa annetaan. Luvattu oli siellä yli 200 kilowattia, mutta tässä ei ole vielä uusinta softapäivitystä. Tästä puuttuu vielä akun esilämmitys, mutta se on kuulemma tulossa. Et nyt ei ihan varmaan välttämättä saada parasta mahdollista tehoa. Tuolla puolella pitäisi olla luukku. No niin, nyt on käyty latailemassa pullan pakarissa ja hyvinhän sieltä tuli tehoja. 171 oli maksimia, 136 keskiteho, niin sehän oli ihan, tää kyllä repii ihan hyvin näissä moottoritien rampeissa. Et ei tarvi jäädä jalkoihin. Mut niin, keskitehoa tuli hyvin ja no sitten päästään ehkä siitä tämän auton ehkä huonoimpaan puoleen, eli kulutukseen. Kulutus on nyt ollut tämän päivän koeajolenkillä 36 kilowattituntia sataselle. Tässä on nyt ollut hyvin monenlaista ajoa, mutta ennen kuin mentiin sinne laskettelukeskukseen, niin se oli 32-33 se kulutus. Se on siis pikkasen kovan puoleinen, jos nyt katsotaan niin kuin saman kokoluokan autoa, vaikka Kia EV9, niin se menee kyllä reilusti alle 30, varmaan 25 voisi olla tällä kelillä näillä ajoilla. Tosin sillä ei olisi päässyt sinne mäen päälle ehkä. Siinä nyt sitten täytyy tehdä pientä trade-offia sen kanssa, että haluaako 4 moottoria ja muita mukavia ominaisuuksia, niin sitten joutuu vähän useammin käydä laturilla, kun vaikka akkua on siis se joku 116 kilowattituntia, eli suurin akku mitä sähkö Mercedesissä on missään, niin tässä se löytyy sitten tuolta tikapuurungon välistä. Tässä on siis erillinen runko ja kori on sitten omassa, eli tämä on aika poikkeuksellinen rakenne tietysti niin kuin henkilöautoksi, mutta maastoautoksi aika normaali. Mutta eli se kulutus tarkoittaa sitä, että se todellinen range tällä autolla on siinä 300-350 kilometriä täydellä akulla ja sitten 80% niin sitten se on siinä 200-250. Eli se on sitten se pidemmän reissun latausväli, mikä nyt ei siis ole paha, kun ottaa huomioon, että latausnopeus on hyvä ja jos löytyy aina sopivat laturit, niin ei siinä puolta tuntia pidempään tarvitse sitten pitää taukoa. Ja 11 kilowatin kotilataus, että sikäli ihan normaalia lukemia. Ja akun esilämmitys nyt löytyy tästä, se oli vähän epävarma, mutta saatiin vahvistus siihen. Mutta sitten voitaisiin puhua vähän tuosta hinnasta, joka on noin 150 000 tämän sähkögeen osalta, ja se on siis halpa. Se on halpa, kun vertaa siihen, että ne polttiskeet maksaa sitten reilusti enemmän tämän autoveron takia. Sähköautoissa ei ole autoveroa, niin heti saadaan siitä sitten hyvitystä verrattuna polttiksiin. Ja tämä on myös näiden ominaisuuksien puolesta niin ihan omaa luokkaansa. Suorituskyky on selvästi parempi kuin niissä polttiksissa. Plus sitten nämä erityisominaisuudet, nämä G-käännökset ja G-ohjaukset, niin eihän tällaisia nyt sitten mistään muusta autosta löydy. Että kyllä tämä olisi niin kuin ihan loistava auto sellaiselle metsämiehelle, joka tarvii vähän käydä möyrimässä pikkuteitä pitkin, niin ei tarvii jännittää, että miten sitten ahtaispaikoissa kääntyy. Siis tämä on aika kankea kääntymään. Tämä kääntösäde on tosi suuri, koska ei ole nelipyöräohjausta siis sillä tavalla kuin on EQS ja EQE:ssä. Mutta muuten kyllä noilla erikoisominaisuuksilla niin maastossa se kääntely tapahtuu kyllä todella ketterästi. Voisi ajatella, että jos on metsässä puu, niin sen puun ympäri voi pyörähtää sellaisen 2 metrin tai metrin säteellä siitä puusta, niin tää on kyllä todella uskomaton balettitanssia siellä mettässä. Ajoavustimethan toimii Mersun tapaan hyvin. Täältä löytyy kaikki tarvittavat
automaattiohjaukset ja liikennemerkkien tunnistus ja ajonopeuden säätäminen myös niiden liikennemerkkien mukaan. Sitähän ei kaikista löydy, aika harvasta itse asiassa. Mutta on ollut kyllä aika muistorikas koeajopäivä tänään, että kiitos vaan Veholle tästä koeajon mahdollisuudesta, että harvemmin sitä sähköautolla pääsee laskettelurinnettä ajelemaan ylös ja alas ja metsään möyrimään, tekemään G-käännöksiä, niin hieno päivä ollut, että jää kyllä muistojen kirjaan tämä päivä. Ja kun pääsette koeajamaan uutta sähkö-G:tä, niin käykää katsomassa ja kokeilemassa. Kyllä tämä on aika elämys. Ja varsinkin sitten kun pääsette pois tieltä, jos semmoinen on mahdollista niillä koeajoautoilla, niin on kyllä hienot ominaisuudet. Mutta jos haluaa nyt sitten tehdä sellaista pidempää matkaa, niin eikä tarvi sitä metsäerikoisominaisuuksia, niin kyllä mun valinta sitten olisi EQE, SUV tai EQS, koska niissä sitten taas se matkustusmukavuus ja tilojen käyttö on huomattavasti parempaa, mutta takapenkki on tässä aika onneton suorastaan. Mutta jos sä haluat erottua massasta ja vähän flexatakin ehkä, niin kyllä tässä on sellainen laite, että ei tule ihan heti toista vastaan. Ja talvella kun pyöräytät G-käännöksellä auton ympäri marketin parkkipaikalla, niin kyllä siitä saa huvia sitten monta kertaa. Tässä on yksi toinenkin puute tai huono puoli sen kovan kulutuksen lisäksi, se on se, että tähän ei saa koukkua. Mutta se nyt tulee oikeastaan siitä, että tämä oma massa on siis yli 3000 kiloa. Kokonaismassa nyt sitten menee vähän yli, jos siellä olisi sitten vielä vetomassaakin, niin voi olla, että sitten jossain vaiheessa, jos tämä pakettiautojen kokonaismassa sähköautoissa nousee 4250, niin sitten voi olla kai jotain chanceja saada tähän myös koukku, mutta nyt ei sitä saa. Mutta tää oli nyt tällainen koevideo. Tällä kertaa käyhän kommentoimassa, mitä tykkäät sähkö-G:stä. Voisiko tässä olla juuri sulle joskus sopiva auto nyt tai tulevaisuudessa. Ja käy tykkäämässä videosta ja käy tilaamassa kanava, jos et ole vieläkään tilannut, koska sen takia just kun meillä on paljon tilaajia, niin me saadaan näitä uusia autoja sitten nopeasti koeajoa ja erikoisempiakin autoja, niin kuin tässä nyt on ollut ja tulee olemaankin tässä lähiaikoina vähän erikoisempia autoja koeajossa. Käykää tilakanava ja palataan seuraavalla sähköautovideolla. Bye bye! Juuri korvanappiini saamani tiedon mukaan, niin olen kutsunut aivan väärin tätä autoa tähän G-Wagen, eikä G-Wagon. Muistakaa, G-Wagen.